Eikä ne yleensä silleen niin yleensä tässä ei... Mä toi viimeinen just, niin se on kiinni just silleen. Se riippuu just vaunusta, mutta kyllä useimmissa, niin kuin, että niissä ei edes ole useimmissa tätä tämmöistä väliä juttua. Niin, niin et pääsee ihan. Että tämänkin vaunun toisessa päädyssä, mä luulen, että pääsee ihan siihen. Thank you.
Thank you.
Thank you.